No se on morjo. Erje! Tuota, tästä projektista nyt ei oo pitkään aikaan tullutkaan mitään. Alfa-moottorista, no eikä, ei siitäkään oikein oo tullut mitään, että... Tosiaan Alfa-moottorin kanssa kävi sillä lailla, että siihen ei löytynyt mitään järkeviä mäntiä ja omat männät hitsattiin ja ne veti niin suppuhun, että ei tota pystynyt kasata niillä. Tai löydettiin männät, mutta ne olisi maksanut tonnia ja... Mutta tuota DPTT:llä ei nyt ihan oo sellaisia laittaa kyllä mäntiihin, että... Tuota... Tuolla autossa on ollut silloin peräs, kun Joni on tehnyt tuon, niin tuollainen twin cam ja se laittiin kuplakuhumuus ja sitten se meni se volsu kaupan ja sitten se teki sellaisen mutkan ja tuota, nyt se on sitten takaisin tuolla 126 peräs. Tätä videota sponsoroi sellainen kuin Car Vertical ja Car Vertical on tällainen sovellus, josta sä pystyt etsiä sun auton tietoja. Mä laitan linkkiä tonne bio, mistä sä saat pikkuisen alennusta. Elikkä sä laitat sinne sun auton runkonumero ja tota, se sitten kertoo sulle, että onko se auto kolaroitu tai onko se varastettu tai onko sillä ollut jotakin muuta accidenttiä. Car Vertical etsii tietoja tällaisista tuota katsastuskonttorilta ja autovahinkokeskuksista ja tällaisista. Elikkä Car Vertical tuolta biosta. No sä oot vähän kiihdyttänyt sillä ja... Totesi, ettei pysty ajaa, niin mennään haarukseen. Vähän jäykkä persen ja... Persen ja jäykkä ja keula on löllö, niin... Sehän on hyvä. Hyvä, joo. Niin saakka sidottua täällä. Ihan hieno näköinen ainakin. Tuossa kuupi vähän niinku pilaa tämän auton feng shui. Joo, kun on sillä illan taisteesta, että nyt tarvin tuota pattia tehdä, mutta tuli pakko, kun piti saada takarata nakkapyöriä. Ei sillä, että kukaan takana tulisi, mutta jos peruuttaisi vaikka seinähän. Katsoinko, että tuli heti aksidenttiä? Ei. Häh? Ei. Tuu katsomaan. Häh? Tuo on paha mielikuvitus. No niin. Te verit takaisin Japelle maalaukseen. Tää kiikkerä. Mutta ainakin näyttää siltä, että aika yllättävän hyvä ajaa. Joo, kaikki liikkeet vaan tullaan pikkuisen hätäiseen, kun kääntely. Vähän se vinnaa tuonne, saa tänne koko ajan oikealle painilla ajaa. Tengäs ainakin hajaa. Oho. Oi vittu. Pasi korjaa se. Koepa vielä helppo. Hammastaan kun lappaa vissiin sen verran, kun se kolina tuolta. Oh.
Mistä se tulo se ääni? No mitä sä oot nyt mieltä kalustosta? Mä en oo ikään vähän näin onnellinen. No? En kuollut vieläkään, vaikka joon tuolla. Mikäs siinä? Tää vähän vaihtaa taakse jouset. Takapää on niin tosi jäykkä, että se ei tuota niin pyö pomputtamaan nopeaa. Sitten kun tuossa autossa oli nuo matalat 15-aset ja sitten hajosi rengas ja toinen toi meille vararenkaat 14-aset, mitkä on niinku korkeammat. 6-5 profiililla, niin heti pääsi pomputtamaan tuo auto, että ihme paljon vaikuttaa näköjään renkaakin pelkästään tuohon pomppimiseen. He. Mutta muuten vissi niinku kaikki tekniikka pelaa ihan ok. Tekniikka pelaa, näkee se vähän ylkkää lentänyt tuolta, en tiedä mistä sitä on tullut, mutta katsoa huomenna, kun ottaa takapelin pois, mikä siellä on.